katsotaan minkälaista kulmakuviota kotijoukkue tästä lähtee rakentamaan. Sieltä lähtee ainakin yksi pelaaja kovasti vastaan, sillä saadaan pari pelaajaa liikutettua pois sieltä. Ja siitä pistää Jyväskylä komean kulmakuvion ja maalin tekijä näyttäisi olevan Jano Esua. Etutolpa, siellä on hyvin Esua ja pallon maalissa. Jano Esua puskee. Mäntylänen sinne maalin edustalle ja puskupalloja ei mene. Tulee McCarthy käsiä syöttölinjoja eteen Esualle. Loistava pallo lähtee Esua tiputtaa vielä boksiin, mutta sen katkoo. Brunel vielä pysyy pallo Eiffillä, sitten kokeilee Esua. Ja peliä pystyy tämän tilanteen hoitamaan. Nyt tulee Eiff. Efimo pelaa kohti Esua. Esua boksiin. Ojala! Levittää laidalle, josta Esua pudottaa ja nostaa itselleen pallon eteenpäin ja lähtee haastamaan. Taitavasti pitää. Adu. Löytää sieltä välistä Mangan. Ja kanteen kautta pallo hienosti pelataan laidalle jälleen yhdellä kosketuksella Esua. Ja turvallinen kaademaali johto. Hanka sitten se pahin mahdollinen. Se on aika kerto. Esua show on käynnissä ja nyt on kanteen. Pauksen valinta TPS on teille puolustuslinja. Vaspan paikalle. Adu. Esua. Maa menee pelattavaksi siitä. Mangan kautta Esualle. Esua. Kante. Siitä pystyy tavoittelee Esua tuolta laidalta. Esua ei kuitenkaan palloon pääse. Pääsee jatkotilanteessa. Saa sen siitä loppujen lopuksi. Ja tosiaan niin kuin tuliko mahdollisesti sitten jotain siinä pikku törmäyksessä. Ja nyt soi pilliä vapaa potku. Esua ei on. Pelasi jatkaa. Vaikka maalittomaan tulokseen jäikin. Nyt MPllä se oleva paikka rakentuessa tai oikeastaan ensimmäinen kunnan paikka. Välistä. Gines. Gines nousee jo boksiin ja hankkii tästä. Härästi gaanalainen tulee. Päät tulee parikin, ei pelaa ohi, pelaa boksiin. Siellä. Rakentelemaan. Koponen enää toki kunnolla osu, mutta Omar antaa huikea syötön. Sitten on lähdössä aika hyvä. Konkaallinen avaus. Ja palvo tulee Esua ensimmäisessä vaalissa. IFK on maalia. On ollut kaikissa 9 ottelussa. Maalin löydä mitään. Eikä vielä. Ei lähde vielä keskittämään. Nyt keskittää. On liian korkea pallo tuohon. Tämä enää pallo kuitenkin uudestaan sinisille. Steniuksen keskitys. Esua väinee välissä. Pieno tumpa. Lähettää keskityksen maalle. Siinä se kiertää. Ihmisen massan keskelle ja lopulta tästä Eiffille vapaa.